Fania on valtakunnallinen kahden kulttuurin perheiden asiantuntija, edunvalvoja ja vertaistoiminnan järjestäjä. Me toimimme vanhemmuuden, parisuhteen, kotoutumiseen ja monikulttuurisuuteen liittyvien teemojen parissa. Familia järjestää vertaistoimintaa kahden kulttuurin perheiden jäsenille eri elämän vaiheissa. Vertaistuki on ennen kaikkea kuuntelemista ja jakamista sellaisten ihmisten kesken, joilla on samanlaisia kokemuksia. Familia järjestää matalan kynnyksen monikulttuurista toimintaa, jota ohjaavat pääosin vapaaehtoiset. Monikulttuurinen toiminta on kohtauspaikka, jossa kahden kulttuurin yksilöt ja perheet tutustuvat vertaisiinsa. Vuonna 2020 Familialla on ollut 20 suomen kielen kurssia, joihin on osallistunut yhteensä noin 300 opiskelijaa. Suomen kielen kursseja järjestetään eri tasoisina lähi- ja etäopetuksena. Kurssit tukevat kahden kulttuurin perheiden kaksisuuntaista kotoutumista. Mä oon Julie, olen Ranskasta. Olen ollut harjoitelija Familiassa. Sitten olen järjestänyt pari tapahtumia suomen kielen opiskelijoille. Nykyään olen myös vapaaehtoisvertaistukena ihmisille, jotka odottavat oleskelulupaa Suomessa. Mulle se on tärkeää olla täällä, koska voin oppia tuntemaan ihmisiä ja viedä hyviä aikoja yhdessä. Familian pari- ja perheneuvonta tarjoaa matalan kynnyksen keskusteluapua kahden kulttuurin perheille erilaisissa elämäntilanteissa. Neuvonta ei ole terapiaa, vaan nykyhetken hahmottamiseen ja toivottuihin muutoksiin tähtäävää lyhytkestoista ja maksutonta ohjausta.